Diakonissalaitos on yli 150-vuotias säätiö, joka tekee rohkeasti työtä ihmisarvoisen elämän puolesta. Me tarjoamme valtakunnallisesti vaikuttavia sosiaali- ja terveysalan palveluja, jotka tutkitusti parantavat asiakkaittemme elämää. Me olemme yhteiskunnallinen yritys ja meille kannattava liiketoiminta on väline paremman ja oikeudenmukaisemman yhteiskunnan rakentamiseen. Olemme asettaneet missioksemme sen, että haluamme vahvistaa luottamusta, osallisuutta ja toimijuutta. Mittaamme jatkuvasti sitä, miten palveluissamme olevat ihmiset pärjäävät ja millaisia tuloksia palveluissamme ja hankkeissamme saavutetaan. Vuonna 2019 asiakkailtamme saama arvio oli kiitettävä. Teemme myös aktiivista yhteiskunnallista vaikuttamistyötä. Keväällä 2019 julkaisimme Diakonissalaitoksen tavoitteet hallitusohjelmaan. Yhteiskuntarauhan näkökulmasta nostettiin esille erityisesti haavoittuvimmassa asemassa olevat nuoret ja maahantulijat. Vaikutamme myös kansainvälisissä verkostoissa. Suomen EU-puheenjohtajuuskauden aikana tavoitteenamme oli EU:n liikkuvan väestön tilanteen parantaminen. 16-29-vuotiaille työn ja koulutuksen ulkopuolella oleville nuorille suunnattua VAMOS-palvelua tarjotaan jo 9 paikkakunnalla, uusimpana Siilinjärvi. Viime vuonna käynnistimme Etelä-Suomessa myös uuden hankkeen, jossa tuetaan turvapaikanhakija- ja maahanmuuttajataustaisia vankeja ja yhdyskuntaseuraamusasiakkaita. Uutena käynnistyi myös työ Somalimaassa, jossa edistetään nuorten toimeentulon mahdollisuuksia. Lapsi- ja perhepalveluissa tarjoamme sijaishuoltoa, perhehoidon arviointipalveluja ja jälkihuoltoa. Uutena toimintana käynnistyi maahanmuuttajaperheille tarkoitettu arviointi- ja kuntoutusyksikkö. Diakonissalaitoksen ja Helsingin kaupungin yhteinen hanke Kanssala vakiinnutti toimintaansa. Kanssala yhdistää vapaaehtoiset ja kansalaistoimintaa tarjoavat yhteisöt. Myös matalan kynnyksen toimintayksiköt D-asemat osoittivat tarpeellisuutensa. Tytäryrityksemme Diakonissalaitoksen hoiva on ikääntyneiden ja erityisryhmien asiantuntija. Hoiva tuottaa tehostettua palveluasumista 4 kohderyhmälle. Ikäihmisille, alle 65-vuotiaille monisairaille ja mielenterveyskuntoutujille ja pitkäaikaisasunnottomille. Hoivan päihdepalveluissa annetaan avohoitoa, kuntoutusta ja neuvontaa huumeiden ja lääkkeiden väärinkäyttäjille. Ja lisäksi hoiva tarjoaa myös kotihoitoa pääkaupunkiseudulla. Kuluneen vuoden lopussa hoiva toimi jo valtakunnallisesti ja tuotti palveluita pääkaupunkiseudulla Päijät-Hämeessä ja Pirkanmaalla. Vuoden lopussa tapahtui merkittävä muutos, kun Rinnekotisäätiö yhdistyi Helsingin Diakonissalaitoksen säätiöön. Tämän myötä Diakonissalaitoksesta tuli Suomen suurin erityisryhmien sosiaalipalveluita tarjoava yhteiskunnallinen yritys. Kehitysvamma- ja autismikirjon palveluita tarjoavan Rinnekodin tulevaisuus rakentuu ihmiskeskeisyyden sekä erityislaatuisen ja uusiutuvan kyvykkyyden varaan. Keskiössä ovat asiakaskokemus, henkilöstökokemus, rohkea alan uudistaminen ja erityisosaaminen. Huolimatta haastavasta markkinasta, Diakonissalaitoksen valmiudet vastata yhteiskunnalliseen muutokseen ovat parantuneet. Kysyntää siirtyy avohoitoon, matalan kynnyksen palveluihin sekä liikkuviin ja kotiin vietäviin palveluihin. Näissä Diakonissalaitos on vahva ja monipuolinen toimija, etenkin pääkaupunkiseudulla ja radan varressa, mutta enenevässä määrin myös muissa kasvukeskuksissa. Meillä on vahvaa erityisryhmien osaamista, jota tarvitaan vaikuttavien palveluiden luomiseen ja syrjäytymisen ehkäisemiseen. Tulevaisuuden menestyksen avain on hyvinvoiva ja osaava henkilöstö. Me haluamme olla sote-alan rohkein työpaikka, jossa ihmiset ammattitaitonsa ohella ottavat sydämensä mukaan töihin. Meillä jokainen tekee työtä ihmisarvon puolesta.